Hello, hello. Tervetuloa uuden jakson pariin. Mun nimi on Sinnu Savola, tuottajana on Henrik Savola. Ja tänään mulla on keskustelees mun kanssa Mia Uusioja. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Me jutellaan tänään uskomuksista, tietokäsityksistä, ehkä ideologioista. Katsotaan, mihin kaikkialta tämä keskustelu menee. Esittelen kuuntelijoille sut, eli sä oot psykologi ja teologi. Eli tällainen diippi kombo. Kyllä, jep. Tosi kiva tulla keskustelemaan, ja nimenomaan niin kuin puhuttiin, niin keskustellaan. Mä jotenkin tykkään tästä settingistä, että nyt ei ehkä tule semmoinen haastateltava ja haastattelija, vaan on kaksi psykologia keskustelemassa keskenään. Nimenomaan, ja se, minkä takia tämä, voisin taustoittaa tätä sen verran, kun me ollaan suunniteltu vähän sellaista, sulla on tämä teologitausta, mä oon puhunut aikaisemminkin podcastissa mun uskonnollisesta taustasta, mulle tuli jotenkin sanat uskonnollisesta taustasta, niin ja sitten me ollaan psykologia, ollaan keskusteltu siitä sunkaan paljon just, että miten voisi ihmisiä, jotka on vaikka mielenterveyden parissa työskentelee tai käsittelee mielen asioita, hoitaa ihmisiä, miten voitaisiin ymmärtää myös niitä uskontoja tai uskomuksia, joita ihmisillä on paremmin, ja ehkä myös ideologioita, ja me ollaan mietitty sitä, että voitaisiko me tehdä tämän eteen jotain, jopa kouluttaa ihmisiä tästä aiheesta jollain tavalla. Joo, mutta miten sä oot törmännyt tähän asiaan? Miksi tämä tuntuu sulle tärkeältä? No, tämä tuntuu tärkeältä ehkä niinku siinä mielessä, että se on asia, mikä tulee mulla vastaan työssä tosi usein. Näin niin kuin ollaan sunkaan puhuttu, me ollaan työskennelty samalla niinku psykologian haaralla, mutta myös sitä ennenkin erikoissairaanhoidossa työskennellessä, niin uskontoon tai tämmöiseen niinku, ehkä tietyllä tavalla jonkunlaiseen semmoiseen henkiseen ajatteluun tai jopa ehkä maagiseen ajatteluun liittyvät teemat, niin nousee siellä vastaanotolla esiin. Ja sitten mitä mä oon kuullut siis muilta terapeuttista työtä tekeviltä kollegoilta siellä erikoissairaanhoidossa ja myös työterveydessä, niin se on ollut ehkä kiinnostavaa kuulla, että välttämättä kaikki ei törmää siihen niin usein, mikä on sitten mielenkiintoinen kysymys ehkä siinä, että minkä takia niin kuin jollakin vastaanotoilla, niin kuin olen ymmärtänyt, että sullakin, se on noussut usein esiin teemana, mutta sitten toisilla vastaanotoilla se ei nouse. Ja sitten myöskin olen ihan kuullut työntekijöiden niin kuin puhuvan siitä tiimipalavereissa ja muissa, että ihminen haluaisi vaikka keskustella niin kuin uskontoon liittyvistä teemoista, mitkä jotenkin niin kuin linkittyy siihen sen hetkiseen huonovointisuuteen, mutta niin kuin työntekijä ei koe, että on jotenkin kompetenssia tai työkaluja siihen keskusteluun. Ja sitten se voi myös ehkä, jos ei ole kokemusta niin kuin uskonnollisesta ajattelusta tai uskonnosta, että se on ollut niin kuin ihan semmoinen tavallaan vaan koulukirjoissa käsitelty asia, niin se voi olla tosi vaikea myös niin kuin hahmottaa sitä, että miksi se olisi tarpeellista keskustella. Niinpä. Ehkä ne on jotenkin semmoisia teemoja, mitkä niin kuin on saanut jotenkin miettimään sitä, että voisiko tässä jotenkin olla jotain, mitä voisi itse antaa niin kuin psykologian tai psykiatrian kentälle. Niinpä. Ja mun mielestä toi on jotenkin jäätävä huomio. Mua vähän silleen myös puistattaa se ajatus, että kovin moni ei törmää vaikka kun tekee vaikka psykologin työtä tai terapiatyötä tai jotain, ettei törmää noihin uskonnollisiin ilmiöihin, koska itse niihin törmää tosi usein. Ja mä just uskon, että se on noin, että on jotenkin valmiimpi kuulemaan sen sieltä ihmisen kerronnasta, että tämä voi olla tärkeää ja valmiimpi ehkä lähestymään sitä. Mutta toisaalta tuossa on se niinku hurjistuttava aspekti, että mitä mä mietin, että mitä kaikkea iteltä menee ohi. Todellakin, joo, mietin just ihan samaa. Minkälaisia ideologioita vaikkapa, mitkä ihmiset kokee todella tärkeäksi, tai just vaikka poliittisia suuntauksia, tai
sellaisia merkitysmaailmoja, mihin ei osaa tarttua. Mm, kyllä, ja ihan varmasti siis niitä on niinku itse kullakin todellakin semmoisia teemoja, mitkä on joko jotenkin niinku vaikeita lähestyä, mitkä herättää jollain tavalla jotain niinku sisäistä vastustusta, mikä sitten totta kai saa sen, että hetkinen, että mikäs mulla on, mun suhde on johonkin tiettyyn asiaan X, tai sitten todellakin semmoista, että en mä edes tiedä mitä kaikkea multa. Niinpä. Ja just vaikkapa, niin mä en tiedä, että koska onhan terveydenhuollossakin on tosi paljon erilaisia tabuja ja stigmoja ja asenteita. Mm. Jonkin verran mä oon just podissakin haastatellut ihmisiä, jotka on päihteisiin liittyen asiantuntijoita tai puhuu niistä. Niin se on ainakin yksi sellainen, mitä mä kysyinkin Instagramissa ihmisiltä jotenkin ajatuksia siihen liittyen. Ja tuli tosi paljon sillai huonoja kokemuksia terveydenhuollosta, miten lähestytään päihdeongelmaisia. Tai ei edes päihdeongelmaisia, vaan siis päihteiden käyttöä, että asioita koetaan vaikeana, mutta no. Mutta että näitä tavallaan tämä kirjo on tietenkin aika iso, mutta sitten toisaalta Suomessa on, jos miettii, eikö se ole jotain yli 3 miljoonaa ihmistä, jotka kuuluu kirkkoon, niin se on aika iso määrä ja siitä tuskin niin kuin kaikki ihan, tai siis että kristinusko on vielä tosi yleinen vielä. Joo. Niin, yleinen Suomessa. Mm. Että se on tosi todella monelle tärkeä tavalla tai toisella. Mm, kyllä, ja kyllä se on niinku se, mihin eniten jotenkin vastaanotolla törmää, toki niinku tässä yhteiskunnassa kasvaneena niillä taustoilla ja teologian koulutuksella, mikä on, niin se on mullekin niinku tutuin, mutta et kyllä myös niinku muunlaiseen niinku uskonnolliseen ajatteluun. Ja jotenkin ehkä tuosta, mitä aikaisemmin puhuit jotenkin tuosta, että miten jotenkin on semmoisia niinku tapuaiheita, niin ehkä jotenkin uskontoa voi just jotenkin verrata esimerkiksi johonkin päihteisiin, mutta sitten ehkä myös semmoinen, missä on paljon tapahtunut muutosta, että ehkä niinku aikaisemmin seksuaalisuuteen liittyvät teemat on ollut semmoisia, että kehtaako näitä tuoda jotenkin esille, ja nykyään ne on semmoisia, mistä niinku on ihmiset aika tosi valmiita, etenkin nuoremmat ihmiset puhumaan, ja siinä on ehkä ollut sitten toisaalta ehkä tai psykologin koulutuksessa voisi huomattavasti enemmän olla niistäkin teemoista, kuten vaikka uskontoon ja päihteisiin liittyvistä teemoista. Jep. Silloin kun me puhuttiin, että jos tästä voisi jopa pitää jonkinlaista, kehittää jonkinlaisen koulutuksen ammattilaisille, niin sit sä lähestyit sitä asiaa silleen, että pitäisi ensin alkaa puhua tietokäsityksestä ja mä en muista, mitä muuta sä siihen liitit. Joo. Mut mitä sä siitä ajattelet? Joo. No se ehkä lähti jotenkin niinku semmoisesta, just niinku tästä ajatuksesta, että jos tavallaan niinku uskonnollinen ajattelutapa ja on niinku jotenkin ihmiselle semmoinen, mitä sen on tosi vaikea tavoittaa ylipäätään, että mistä siinä oikeastaan on kysymys, niin silloin mä jotenkin ajattelen, että siinä voi olla avuksi jotenkin se, että ihminen, tai että lähdetään jotenkin niinku tarkastelemaan sitä, että mitkä on niinku mun perustelut tai niinku uskoa asioita. Siis tarkoitan ihan niinku jotenkin semmoisia niinku arkisia asioita, tai mihin mun niinku tietoni oikeastaan perustuu tästä maailmasta. Ja siinä ehkä voi jotenkin niinku miettiä jotenkin semmoisia teemoja, tai että minkä takia mä jotenkin niin kuin, tai jos mä uskon sen, että on niin, että maapallo kiertää aurinkoa, ja se että mä näen niin kuin auringon valtavan taivaankannen poikki, niin sori, tämä menee tosi sekavaksi, mutta mä tarkoitan siis sitä, että kun mä näen sen auringon valtavan taivaan kannen poikki, niin mä en ajattele, että se on se aurinko, joka siellä liikkuu, koska mä oon saanut tietoa erilaisista lähteistä, koulusta ja jotenkin niin kuin sanomalehdistä tai mistä ikinä, että kysymys on siitä, että maapallo pyörii akselinsa ympäri. Mutta hirveän harva meistä on oikeasti nähnyt jotenkin niinku satelliittikuvaa livenä siitä, että, tai no sen nyt tämän genetistä, mutta tavallaan että meillä ei ole niinku välttämättä suoraa havaintoa siitä, vaan me uskomme sen, mikä meille ikään kuin välitetään perimätietona, ja se tieto me ajatellaan, että se on hankittu semmoisilla metodeilla, mihin me luotetaan. Ja sitten jos
jos niinku ajatellaan, että hypätäänkin vähän niinku toisenlaiseen jotenkin niinku kasvuympäristöön tai kontekstiin, missä tavallaan niinku se tiedon peruste on vaikkapa sellainen, että se, mikä on niinku perimätietona kulkenut tuhansia vuosia ihmiseltä toiselle, vaikka niinku se, että Jumala on olemassa tai maapallo on luotu 7 päivässä, niin se on niinku validia tietoa, jolla me voidaan niinku niiden käsitteiden kautta hahmottaa sitä meidän kokemusta tästä maailmasta. Eli jotenkin se, että jos mun kokemus on se, että aurinko liikkuu tuolla taivaan kannen poikki, niin mun käsite, millä mä jotenkin sitä tulkitsen, on se, että maapallo on pyörähtänyt niin kuin akselinsa ympäri. Mutta että jos mä vaikka saan jonkun kokemuksen siitä, että jollain tavalla joku tuuli jossain keskellä luontoa herättää musta jonkun voimakkaan tunnekokemuksen, ja joka vaikka liittyy johonkin asiaan, mikä on mulle ollut mielessä ja jotenkin tärkeä, niin sitten mun käsite niin kuin sen kokemuksen selittämiseen saattaa olla niin kuin Jumalan puhuttelu. Tai jotenkin niin kuin tällä tavalla ikään kuin rinnastaa vähän näitä asioita. Ja saatko kiinni? Saan hyvin kiinni, joo. Ja sitten mun mielestä tämä vaatii jotenkin toiselta osapuolelta aika paljon, että pääsee noiden asioiden yli, jotka on itselle jotenkin itsestään selviä. Että miten se maapallo pyörii, olisi jotenkin tosi selkeä, niin siinä on oikeasti iso hyppy, että pystyy jotenkin käsitellä niitä asioita, mitkä on tärkeitä, niin sillä tavalla, niin kuin, miten se toinen hahmottaa maailmaa. Tai tuossa tulee myös sellainen olo, että se on myös tosi vaativa ymmärtää eri tavalla maailmaa katsovia ihmisiä. Tai eri maailman kuvallisia ihmisiä. Niin kuin jotenkin sillai kognitiivisesti tosi vaativaa hommaa. Vai onko? Mä en oikein... Ehkä jotkut ihmiset on hyviä siinä, että pääsee jotenkin nopeammin kiinni siitä, miten muut hahmottaa maailmaa. Ehkä mä mietin jotenkin sitä, että tavallaan se, että niin kauan kun me jotenkin ajatellaan, että me ollaan jotenkin perustavanlaatuisesti eri tavalla ajattelevia ihmisiä, tai että ikään kuin meidän aivot rakentaa tietoa jotenkin niin kuin eri tavoilla, niin kauan me jotenkin niin kuin pidetään toisiaamme jotenkin semmoisena, että me ei voida jotenkin tavoittaa tuota, tai tuntuu jotenkin tosi kummalliselta tai oudolta, tai miten voi olla noin yksinkertainen, tai jotenkin niin kuin semmoisia asenteita ehkä saattaa niin kuin elää meissä. Mutta jos me tavallaan suostutaan siihen, että mun arjessani mä luotan, tai että mun tietoni perustuu tosi paljon niin kuin luottamukseen ja uskoon, jotenkin siihen, että totta kai niin kuin kaikilla ihmisillä täytyy olla jotenkin, tai kaikilla ja kaikilla, mutta että tavallaan, että tämä yhteiskunta pyörii sillä, että meillä on yhteisesti sovittuja sääntöjä tai yhteisesti sovittuja jotenkin niin kuin käsityksiä siitä, että minkälainen tieto on luotettavaa. Mutta sitten tavallaan uskonnollisessa kontekstissa se yhteisesti sovittu tieto tai niin kuin käsitys siitä, millainen tieto on luotettavaa, niin se on vaan niin kuin ikään kuin erityyppisesti erilaista niin kuin sisällöltään, mutta tavallaan niin kuin se, että millä tavalla me uskomme asioita ja luotamme asioihin, niin kuin tavallaan mä tarkoitan jotenkin aivotasolla ja kokemuksellisella tasolla ja näin, niin se on periaatteessa samanlaista. Joo. Kontekstista riippumatta. Toi on arvokas huomio, tai silleen, että niin, että se ei ole outoa, miten joku jäsentää tietoa tai miten se on kasvanut siihen. Mun mielestä on hieno ajatus silleen jotenkin, me ihmisiä yhdistävä ja toisaalta osallistava ajatus, koska kuitenkin kaikista niin kuin hörhöistä, jotka uskoo siis niin kuin erilaisiin salaliittoteorioihin tai sitten ihan kauheassa on toi hörhö, mutta mä yritin hakea sille sitä, että mitä minä pidän hörhönä tai mitä sinä pidät hörhönä, niin totuus on se, että se jotenkin logiikka siellä taustalla ei ole niin, tai se ajatteluketju ei ole jotenkin niin outo, vaan itse asiassa tosi jotenkin yhtenäinen meillä kaikilla. Niinpä. Koska noissa on niin iso houkutus lähteä katsomaan sitä asiaa jotenkin ulkopuolelta, toiseuttaen ja teoretisoiden toisten kokemusta versus silleen, että hei, me toimitaan tosi samalla tavalla. Että toi on tosi hieno. Mulla on ainakin siis opittavaa tosi todella paljon, koska mä toiseutan todella paljon loppuviimein. Niin kuin... Joo, ja
kyllä niin kuin jokainen meistä tekee sitä. Kyllähän se on ihan semmoinen niin kuin tavallaan, että ketkä kuuluu meidän sisäryhmään, ketkä on ulkoryhmää ja miten me tavallaan niin kuin katsotaan sitä. Mutta just sitäkin suuremmalla syyllä se on hyvä olla niin kuin tarkkana etenkin niin kuin työkontekstissa jotenkin siinä että totta kai jokaisella ihmisellä tulee vastaan asioita, mitkä tuntuu, niin kuin puhuttiin, niin vaikealta lähestyä tai jotenkin, niin kuin, että mistä mä edes lähden niin kuin purkamaan tätä, kun tämä on niin vieras. Vieras asia, mutta niin. Mitä tähän voisi oikeasti keksiä? Ja näähän tavallaan kaikki mitä sitten vaikkapa sanotaan meidän työkontekstissa psykologin vastaanotossa otolla tapahtuu, niin, tai mä jotenkin näen sen silleen, että psykologin työ on vähän niin kuin vuorovaikutus, sellaista niin kuin parantavaa vuorovaikutusta hiottuna niin kuin ne parhaat palat sieltä vaan niin kuin arkielämästä periaatteessa, mitä ihmisten välillä tapahtuu, niin yritetään simuloida niitä parhaita paloja niin kuin siellä. Jep, niin sitten toisaalta näitä mun mielestä voi hyödyntää yhtä hyvin sitten jotenkin kaikki niin kuin maallisessa elämässämme tai siis tässä arkielämässämme. Että miten sä ajattelet siitä, että miten jotenkin konkreettisesti voisi kohdata paremmin toisin ajattelevia ihmisiä. Mun mielestä tämä on niin jotenkin, tai toisen maailmankuvan omaavia ihmisiä. Onko se maailmankuva, se jotenkin mihin uskoo ja miten niin kuin jäsentää asioita. Mutta kun se on mun mielestä niin oleellinen kysymys tänä päivänäkin, jotenkin ainakin sellaisessa, en mä tiedä kuinka polarisoitunutta maailma nyt on, mutta ehkä jonkin verran ainakin. Niin mä tiedän, mitä sä ajattelet siitä. No, mietin ainakin, että tuohon maailmankuva ja maailmankatsomuskysymykseen voidaan palata vielä myöhemmin, mutta jotenkin semmoinen, ehkä itse puhuisin semmoista niin kuin erilaisia katsomuksia omaavista ihmisistä, mutta et joka tapauksessa se lähestyminen jotenkin... niin, ehkä se, mikä... Niin kuin, mitä psykologin työssä usein puhutaan, on se niinku semmoinen, että tarvitaan semmoinen ei-tietämisen asenne. Että tavallaan, että jos sä lähdet lähestymään sitä kysymystä jo siltä kannalta, että mä tiedänkin ton jotenkin vaikka ton, mikä nyt olisikaan nyt sitten joku kristinuskon konteksti, tai mä tiedän ton salaliittoteoriahomman, että sit se tavallaan, niin kuin liität siihen niin kuin paljon semmoista niin kuin stereotypiaa tai oletusta niin kuin muistamatta jotenkin kysyä sitä, että mitä sitä itse asiassa... Niin kuin, tai on ehkä aina niin kuin hedelmällistä jotenkin niin kuin lähteä siitä, että mitä tämä merkitsee sulle ja mitä tämä merkitsee sun elämässä. Ja sille ei oikeastaan ole niin kuin väliä, että onko ne kokemukset tai asiat jotenkin niin kuin sun mielestä tosia vaiko ei tai... Tai jos mietitään vaikka, niin kuin, tämä lähtee ehkä nyt vähän sivupoluille, mutta että jos mietitään semmoista niin kuin terapeuttista työskentelyä, vaikka niin jotenkin se, että jos ihmisellä on vaikka muisto jostain niin kuin tapahtumasta lapsuudessa ja siihen liittyy joku vaikea kokemus, niin tavallaan sillä ei oikeastaan ole väliä, että onko se muisto niin kuin tavallaan tarkka ja oikea, vai että onko joku asia oikeasti tapahtunut just sillä tavalla, kun se ihminen muistaa, vaan se, että se kokemus on rakentunut tietynlaiseksi. Ja sitten me lähdetään tarkastelemaan sitä, että mitä se on merkinnyt ja millä tavalla tämä on vaikuttanut siihen, että miten kokee vastaavat asiat nyt tai miten kokee itsensä. Että sillä ei oikeastaan väliä, onko se totta vai ei. Niin samalla tavalla ehkä jotenkin se, että et ihmisellä on vaikka joku maaginen maailmankuva tai kokemus jostain, mitäköhän mä nyt sanon, mä koitan hakea myös jotain tämmöisiä sekulaaria ideologioita, mutta tämä nyt ehkä menee tällä uskontolinjalla enemmän, mutta näin on valmiimpana mielessä, niin sillä ei ole oikeastaan niinku väliä, että onko vaikka niinku hyviä henkiä tai pahoja henkiä tässä luonnossa olemassa vai ei, mutta se on sille ihmiselle totta, niin me lähdetään tarkastelemaan sitä, että no mitä se tarkoittaa sulle ja miten se näkyy sun elämässä ja mitä jotenkin merkityksiä siinä on, jos ihminen niinku itse tavallaan kokee, että ne on oleellisia sillä hänen voitinsa. Pointtinsa kannalta. On jotain muitakin ajatuksia, mutta no, katos tässä. Kerro vielä siitä, kun mä en tiedä tästä, että mikä on siis, sanoit sä elämänkatsomus ja maailmankatsomus? Maailmankuva. Ja maailmankatsomus tai elämänkatsomus, niitä ehkä käytän niin kuin vähän synonyymeä, katsomukset ja kuvat. Katsomukset ja kuvat, niin mikä siis ero niillä, tai mitä ne on? No,
varmaan siinäkin on vaihtelevia käsityksiä, mutta ehkä jotenkin ajattelisin, että aika hedelmällinen on niinku semmoinen erottelu siitä, että maailmankuva on jotenkin se, ja siinä on myös siis päällekkäisyyttä, mutta että maailmankuva on jotenkin semmoinen meidän niinku todellisuutta koskevat käsitykset. Jotenkin se, että perustuuko meidän käsitys todellisuudesta niin kuin vaikkapa tieteeseen, perustuuko se arkikokemukseen, perustuuko se jotenkin semmoiseen filosofiseen ajatteluun, tai sisältääkö se niin kuin filosofista ajattelua, tai onko se uskonnollinen vaikka se maailman kuva. Eli silloin puhutaan semmoisista niin kuin asioista, mitkä riittyy, että millä me selitetään niin kuin todellisuutta, sanotaan näin. Eli se, että esimerkki uskonnollisesta maailman kuvasta voisi olla vaikka just se, että maailma on luotu 7 päivässä. Ja jotenkin, niin kuin, mitä nyt saattaisi olla jotenkin niin kuin sen tyyppisen, että me selitetään todellisuutta vaikka ainoastaan jollain asioilla, mitkä perustuu uskontoon. Mm. Mutta et yleensä niin kuin, vaikka ihminen sanoisi, että maailmankuva on vaikka niin kuin tieteellinen, niin usein se kuitenkin sisältää asioita, mitkä on jotenkin niin kuin esimerkiksi arkikokemukseen perustuvia, ihan semmoiset niin kuin, et jotenkin. Se, että tuli tämä sisäryhmä-ulkoryhmä jaottelu, mutta tavallaan, että helposti me muodostetaan vaikka niinku yksittäisten kohtaamiemme ihmisten perusteella käsityksiä siitä, minkälainen joku ulkoryhmän edustaja on. Et jos me tavataan vaikka niinku ruotsalaisia 3, niin sitten me päätellään, että kaikki ruotsalaiset on tietynlaisia, että se on vaikka semmoinen arkikokemukseen perustuva. Mutta sitten kun puhutaan niinku maailman katsomuksista, niin se on sitten laajempi termi, ja se sisältää tavallaan niin kun, arvoja. Se sisältää meidän käsityksiä jotenkin kauneudesta tai siitä, mikä on oikein tai väärin tai mikä on hyvää, ja jotenkin sen tyyppisiä asioita. Eli esimerkiksi joku niin kun ihmisarvo käsitteenä liittyy enemmän sun maailman katsomukseen. Sille ei sinänsä ole mitään niin kuin tieteellistä perustetta, että kaikilla ihmisillä on yhtäläinen ihmisarvo, mutta siitä huolimatta me toimitaan jotenkin sen, tai niin kuin vallitsee yleinen konsensus, että se on hyvä lähtökohta niin kuin toiminnalle ja vaikka poliittiselle päätöksenteolle tai yhteiskuntarakenteelle. Mutta tavallaan tämä jaottelu tekee myös niin kuin mahdolliseksi vähän niin kuin tarkastella sitä, että esimerkiksi uskonnollisella ihmisellä, joka uskoo Jumalaan tai uskoo johonkin niin kuin tämän tyyppisiin asioihin, niin sillä voi olla silti tieteellinen maailmankuva. Eli vaikka hänen maailmankatsomuksensa on epätieteellinen, niin kuin maailmankatsomus yleensä on, niin hänen maailmankuvansa voi silti olla hyvin tieteellinen. Mm. Tuo on muuten hyvä, hyvä erottelu ja varmasti auttaa ihmisiä ja sen tämä omaakin ajattelua. Joo. Kyllä. Ja toki niin kuin maailmankatsomuksia voi sit vielä tarkastella sillä tavalla, että sisältääkö ne jotain yliluonnollista vai onko ne niin kuin naturalistisia, mutta tavallaan se, että se ei sinänsä ole niin kuin jotenkin, että tavallaan se niin kuin uskonnollisuus ei vielä määrittele sitä, että minkälainen sun maailmankuva on tai kuinka paljon sä uskot tieteeseen tai sisältääkö sun käsitys jotenkin tästä niin kuin fyysisestä todellisuudesta jotain semmoista, mikä olisi ristiriidassa jotenkin tieteellisen maailmankuvan. Niinpä, jep. Tässä palataan taas siihen yksilöllisyyteen, miksi se on tosi tärkeää, että jos ihminen uskoo johonkin, just uskontoon tai ideologiaan tai näin poispäin, niin sit jotenkin on nimenomaan tärkeää kysyä, että me ei, kun ajattelus on, meillä on niin paljon sellaisia ajattelun mekanismeja, jotka ohjaa meitä siihen suuntaan, että me halutaan yksinkertaistaa asioita ja nähdä asioita vähän niin kuin joko taina ja mustavalkoisena, ihan niin kuin jotenkin kognitiivisen prosessoinnin takia että, niin kuin, ja yleisesti oman tunne-elämän tasapainottamisen takia. mutta sitten just tässä kohti on kuitenkin ehkä hienompaa, sit, jos pystyy aina nähdä kuitenkin yksilön yksilönä, tai että se on kuitenkin todella paljon hedelmällisempää siinä kohti, kun halutaan lisätä jotenkin hyvää vuorovaikutusta tai jotain
asioita, mitä se edistää. Mm. Että pystyttäisiin nähdä just eri tavalla maailman näkevät ihmiset monisävyisempinä, eikä silleen, että ne on niinku, no niin, niin kuin tämä esimerkki, yksi kognitiivinen vinouma, että sä näet ulkoryhmällä olevat ihmiset samanlaisempina, mitä sun oma sisäryhmä nähdään paljon niin kuin moninaisempana ja värikkäämpänä, niin totuus on se, että se ulkoryhmä on yhtä värikäs ja moninainen, puhutaan nyt sitten vaikka poliittisista ideologiasta ja uskonnoista, niin se on hyvä nähdä. Mm, kyllä. Ja kyllä mä ajattelen, että se antaa myös jotenkin semmoista niinku, tai miten nyt sanoisin, ehkä mä nyt avaan sen verran niinku opa taustaa, että tosiaan puhun siinä mielessä niinku ääntä sisäryhmäläisenä, että omakin niinku kasvuympäristö on ollut hyvin niinku uskonnollinen, tai se on jotenkin mulle niinku tuttu ikään kuin kasvuympäristönä ja nykyisin ehkä sitten. En enää samalla tavalla voi sanoa niin kuin liittyväni siihen, mutta et mä ajattelen siis, että se voi olla myös niin kuin ihmiselle itselleen. Kuten mä sanoin, niin siinä maailmankuvassa ja maailmankatsomuksessa on usein myös paljon päällekkäisyyttä. Ja se voi olla myös ihmiselle itselleen niin kuin semmoinen vähän hahmoton massa. Että ikään kuin se, että jos mä vaikka luovun jostain niin kuin tietystä käsityksestä vaikka niin kuin maailmankuvaan liittyen, jos mä en enää allekirjoitakaan sitä, että maailma on luotu 7 päivässä ja nainen miehen kylkiluusta tai mitä onkaan, että sitten se ikään kuin tarkoittaisi sitä, että mä niin kuin sit jotenkin niin kuin hylkään sen koko mun maailman katsomuksen sen, että vaikka Jumala olisi olemassa tai haluaa huolehtia meistä tai mitä onkaan, mutta tavallaan se antaa niin kuin välineitä vähän niin kuin alkaa jäsentää sitä, että mitäs kaikkea tää niin kuin mun mitäs kaikkea mä onkaan niin kuin omaksunut siitä kasvuympäristöstä ja onko tää kaikki sellaista, mikä tuntuu musta edelleen niin kuin oikealta tai hyvältä tai vaikka niin kuin käsitys oikeasta tai väärästä tai siitä, että mikä on mun paikkani ihmisenä ja minkälaiseksi vaikka mun itsetuntoni on muodostunut tai identiteettini tai muuta, mitkä on semmoisia asioita, mitkä voi olla tosi isossa myllerryksessä silloin, kun on vaikka niin kuin mielenterveyden kanssa haasteita. Ja en tarkoita, että uskonnollinen ympäristö välttämättä on niitä niin kuin mitenkään aiheuttanut ja uskonto on myös suuri voimavara, mutta mä tarkoitan sitä, että tavallaan silloin, jos uskonto on ollut ihmiselle itselleen niin kuin merkittävä asia siinä niin kuin kasvuympäristössä, niin kyllä mä uskon, että, tai väitän, että se niin kuin myös läpileikkaa jotenkin ihmisen identiteettiä semmoisella tavalla, että sitä olisi tärkeää myös löytää niitä jäsentelyn työkaluja. Samalla tavalla, kun me jäsennellään vaikka sitä, että miten jotkut kokemukset vaikka sun koulussa tai niin kuin kaveripiirissä tai vanhemmissa tai sisarussuhteissa on niin kuin vaikuttanut ja siellä on sekä hyvää että huonoa ja neutraalia ja kaikenlaista, niin tavallaan se uskonnollisuus on vaikka niin kuin yksi semmoinen ympäristö, mikä on vaikuttanut siihen. Mm. Niinpä. Ja johon jollain tavalla mä ajattelen, että siihen tai mihin tahansa muuhun ajattelutapaan, mihin on jotenkin tosi paljon kasvanut, eli sitten jotenkin lapsena kuitenkin otetaan ne asiat sen verran annettuna, tai silleen, niin kuin, että ehkä se ajattelu on vielä enemmän sitä, että mitä mulle sanotaan, se on näin, ja se perustuu ehkä auktoriteettiin. Ja kyllä, ja sehän on lapselle ihan niin kuin selviytymisen elinehto, että tavallaan se kasvuympäristö, että mä pidän sitä turvallisena, ja jotenkin niin kuin jaan jotenkin sen niin kuin kasvuympäristön kanssa. Riittävästi niin. Samaa. Nimenomaan. Ja sitten jossain kohti tulee sitten se, jos on tällaisissa toki on aika vaikea miettiä, että kukaanhan ei ole kasvanut näistä mitenkään vapaana. Että kaikki on kasvanut jonkunlaisen maailman, no varsinkin ehkä maailman katsomuksen kanssa, mutta myös maailmankuvan kanssa. Niin, mutta sitten jossain se on ollut ehkä niin kuin jäykempi tai sellainen jotenkin niin kuin, ei ehkä jousta niin paljon, mitä nyt esimerkiksi uskonnollisissa se usein on, mutta ei aina. Niin sitten jotenkin se jossain kohtihan se pitää ottaa se oma stanssi siihen, että miten sä suhtaudut siihen kaikkeen. Niin
Se on kyllä kova, kun sen on itse ainakin kerran läpi käynyt ja käy useamman kerran, ja viimeksi eilen mä joudun käydä vielä asiaa, josta mä haluaisin olla jo todella paljon niin pitkällä yli. Niin, se on kyllä kovaa identiteettityöskentelyä, sit kun on tosi jotenkin selkeissä, annetuissa maailmankuvissa kasvanut. Että ei ollenkaan helppoa. Ja sitten kun tämä liittyy niin vahvasti myös identiteettiin, niin mä mietin, että tai mä niinku itse kyllä tunnen sen luissa ja ytimissä, miltä tuntuu myös tuoda omaa maailmankuvaa esiin, jos se lähtöoletus on, että se toinen ihminen ei jaa sitä samaa. Ja toden, niinku silleen, on hyvä todennäköisyys, että se jollain tavalla jopa tuomitsee sen. Vai mitä sä ajattelet, mitä liittyy siihen, että ihmiset tuo vaikka psykologin vastaanotolla aika maltillisesti ehkä näitä omia ideoitaan esiin. Joo, kyllä se näkyy sen vastaanotollakin, että siinä ollaan varovaisia. Ehkä myös, niin kuin, ja myös sitä, että kyllä se myös niin kuin omassa elämässä on tullut, että vaikka en ehkä niinku semmoista niinku omaa vakaumustani jaa, mutta tavallaan se, että jos mä kerron olevani teologi, niin se ei ole heti synnyttää ihmisissä niinku joko semmoisen, usein semmoisen kokemuksen, että sinä varmaan sitten äänestät niinku kristillisdemokraatteja ja jotenkin niinku oot tiettyä mieltä asioista, vaikka niinku mä puhun tieteen alasta, mitä mä olen opiskellut, enkä sinänsä vakaumuksestani, tai sitten sen, että sinäkin olet kanssa uskova ja jotenkin niinku, no, tavallaan, että on myös kokemusta siitä, että aika herkästi niinku aletaan luomaan niitä kuvia siitä, että mitä sä sitten olet ihmisenä, jos sulla on jonkunlainen tietynlainen uskomus tai ideologia, tai ajatella varmaan myös poliittiset ideologiat on, tai siis ovatkin sellaisia tietynlaisia stereotypioita kannattajakuntaan liittyy. Mm. Mutta se, että mitä niinku vastaanotolla on jotenkin niinku kokemuksia ja näitä tosiaan siis kyllä niinku on paljon, että tavallaan en tässä niinku yksilöi mitään yksittäisiä jotenkin niinku tilanteita, mutta tavallaan kyllä se varovaisuus näkyy jotenkin siinä, että saattaa olla vähän niinku huolta siitä, että no just tätä, että mitä mä jotenkin ajattelen niinku ihmisenä, jos ihminen kertoo vaikka, niin kuin, että on jotenkin uskoo Jumalaan tai siihen liittyy jotain niin kuin semmoista ahdistusta siihen, niin kuin, siihen tematiikkaan, tai että jos ihmisellä on jotenkin vähän semmoinen niin kuin maaginen se maailmankatsomus tai näin, että tuleeko jotenkin niin kuin leimatuksi psykoottiseksi, jos on jotain semmoisia niin kuin hengellisiä kokemuksia tai ns. Maagisia kokemuksia näistä maailmasta. Ja sitten kyllä myös niinku törmään semmoiseen, että ennen kuin ihminen kertoo itse, niin hän haluaa tietää, että mitä mä jotenkin niinku ajattelen. Että ikään kuin tarve semmoiselle niinku turvallisuuden tunteelle siinä vastaanotolla, että onko tämä semmoista, että sä niinku oikeasti sit ymmärrät tai jotenkin, niinku, että sä sit, ehkä siinä on joku semmoinen kysymys siitä, että onko jotenkin niinku riittävää tietoa asiasta, että sä sit oikeasti kuuntelet, että mitä mä jotenkin sanon, vai onko se jotenkin tosi semmoinen niinku vastakkainen, mutta siis tarkoitan kuuntelulla sitä, että en just sitä, että mä en etukäteen niinku päättäisi sitä, että mitä kaikkea se sitten merkitsee, jos joku ihminen sanoo uskovansa johonkin tai tai vaan, että pysyisi siinä avoimin mielin, mutta ne on myös haastavia tilanteita ja että miten sitten niihin vastaa tai dilaa. Tai siis ne on superhaastavia tilanteita, jos itse huomaa, että herää joku stereotypia tai joku sellainen, että aa, no sit mä ymmärrän. Niin, tämähän selittyy sitten tällä. Sä oireilet, joo, nyt käy järkeä ja silleen, mutta sitten se on vaarallista, vaikka joskus se olisikin niin, että se on oikeasti mennyt sen takia, että vaikkapa jonkunlainen uskonnollinen tausta on sen oireilun jotenkin ylläpitää sitä tai sitten jotenkin hankaa tuo paha olo. Mutta joskushan se on niin, mutta siltikään se ei yleensä ole hyödyllistä tehdä sitä tulkintaa, jos se ihminen ei itse tee sitä tulkintaa, niin kuin ei mistään asiasta. Mä oon huomannut itse ainakin puhuvan itselle välillä silleen, että jos tapaa, niin kuin psykologin työssä tapaa koko ajan
niin paljon eri tavalla ajattelevia ihmisiä. Mm. Ja tässä ei tietenkään täydellisesti onnistu mitenkään, koska ei. Menee niin paljon informaatiota ohi, mutta sitten aina kun mä huomaan sen, että musta herää sellainen joku stereotypia tai näin, niin sitten mä puunittelen jotenkin sitä, että just se, että miten toi ihminen, että sille on niin henkisesti tärkeää se, että se tekee niin kuin se ajattelee, että on oikein. Että mä en ole niin kuin kukaan ottamaan siltä sitä pois. Mm. Että jos se ajattelee vaikkapa, sanotaan, että Jumala on ykkönen maailmassa ja sitten kakkosena tulee joku muu ja näin poispäin, niin sitten jos se herättää musta sellaisen, niin kuin, tai toi on vain esimerkki, niin sitten mut kun se on niin sairastuttavaa ihmiselle, sit jos se ihminen itse rupeaa toimimaan vastoin sitä omaa jotenkin prioriteettijärjestystä, mitä se elämästä ajattelee. Mm. Et ei, se ei ole vaan mahdollista. Tai se ei ole hyödyllistä, se ei ole kenellekään. Ja sen takia nämä pelimerkit on nyt tässä. Niin, niinpä. Niin kuin, että ikään kuin että se on vähän niin kuin jotenkin alkaisi toimimaan itseään vastaan vähän semmoisella väkivaltaisella tavalla, koettaisi jotenkin niin kuin. Jep. Ja se ehkä saattaa olla myös yksi semmoinen pelko siinä, että jos mä niinku avaan tätä mun jotenkin vaikka hengellistä maailman katsomusta vastaanotolla, että johtaako se sitten johonkin semmoiseen niinku, hallitsemattomaan vyöryyn asioita, että se jotenkin viedään multa pois ilman, että mä itse haluan sitä. Joo. Jep. Toihan siinä jotenkin on. Mikä ehkä just korostaa sitä niin kuin turvallisuuden tunnetta siinä, että me lähdetään siitä, että tämä on se sun maailmankatsomus ja se saa olla sellainen kuin se on, mutta että lähdetään uteliaasti tutkimaan sitä, että mitä se on. Ja sitten toisaalta mä ehkä myös, tämä on ehkä vähän nyt semmoinen niin kuin mutu tieto, mutta jotenkin mä mietin sitä niin kuin, ehkä työntekijäpuolella sitä ehkä tietynlaista arkuutta tai jotenkin niin kuin epävarmuutta noiden kysymysten lähestymisessä, että saattaako siinä olla myös kysymys siitä, että jotenkin pelkää, että jotenkin menee tallomaan ihmisen uskonnon vapautta tai jotenkin lähtee niin kuin sillä tavalla jotenkin lähtee siitä oletuksesta, että se on niin kuin ongelmallista uskoa johonkin. Tai jotenkin. Ja sit jos se lähtökohta on se, niin se totta kai on niin kuin hankalaa, mutta tavallaan, että onko siinä pelossa, että ei mennä sille alueelle, jotta ei vahingossa jotenkin tulisi viestineeksi ihmiselle jotain sellaista. Et se voi olla tavallaan ihan semmoista niin kuin kunnioittavaa tervettä, vähän totta. Niin kuin pelkoa mennä sinne alueelle. Totta, jep, joo. Ja sitten jos kokee vähän olevansa ehkä kädetön sen asian tematiikan kanssa, niin se on, huomaa itsekin, että jos on asia, jos on turvallisempi vähän niin sanotusti jättää takavasemmalle asioita. Ja sitten itse asiassa sitä mä kyllä mietin, että kun joskus on myös niitä tilanteita, että ihmisillä on todella, niin kuin, että ne vaikuttavat, on niin kuin, on 90% todennäköisyys, että tollainen ideologia tai uskomus on tosi haitallinen. Että se ei vie. Niin mä koen itse, että ne on kyllä oikeasti hankalia tilanteita. Ja että missä kohti voidaan sanoa, että toi uskomus tai maailman katsominen tolla tavalla on koska joskus tarvii myös konfrontoida ihmisiä ja tarvii olla se ihminen, joka juuri sillä hetkellä tuo siihen sen toisenlaisen, että on mahdollista hahmottaa asioita myös eri tavalla ja se on inspiroivaa, se on innostavaa ja se voi olla hyvä ja voi olla hyvä vaikka päästää irti jostain uskomuksista tai ajatuksista, niin siihen toisaalta myös rohkaisu myös silloin, kun kyse on uskonnoista ja ideologioista, eikä pelkästään haitallisista käsityksistä, vaikka miten näkee itsensä, mikä on perus vaikka psykologin työtä työstään niitä. Kyllä, jep. Ja se ehkä tavallaan on semmoinen niin kuin tietyllä tavalla semmoinen isoin pointti, mikä ei ole ollenkaan yksinkertainen, mutta tavallaan niitä uskonnollisia kysymyksiä ja ajatuksia ja uskomuksia voi niin kuin lähestyä samalla tavalla kuin niitä kaikkia muitakin niin kuin kysymyksiä. Että tavallaan, että kiinnostavaa, että miten toi uskomus, niin kuin, miten sä näet, että se vaikuttaa sun elämään? Mistä sä ajattelet, että se on ehkä niin kuin noussut? Ja koetko sä sen niin kuin tällä hetkellä
hyödyllisenä vai haitallisena, tai jotenkin tavallaan lähtee niin kuin purkamaan sitä, että tämähän kuulosti nyt itse asiassa aika oleelliselta toi, mitä sä sanoit. Pysähdytäänkö nyt tutkiin tätä hetkeksi? Että tavallaan se, että ei sen konfrontaation tarvi olla sitä, että no mut toihan kuulostaa tosi perseestä olevalta, tai jotenkin, että ja eihän sen niin kuin pidäkään nimenomaan olla sitä, ja ehkä myöskään ne niin kuin en myöskään niin kuin ajattelisi niin, vaan just nimenomaan se, että tämä kuulostaa joltain, mihin liittyy nyt jotain semmoista, mikä niin kuin vaikka tekee sun elämän jostain syystä niin kuin paljon ahtaammaksi kuin mitä se ehkä voisi muuten olla tai muuta. Ja sitten lähdetään niin kuin tarkistelemaan, että onko se niin. Ja voihan se myös olla, että se ei ole, mutta tavallaan siinä mielessä niin kuin aletaan yhdessä rakentaa sitä tietoa siitä, että mikä minkäkin jotenkin niin kuin ajatusmallin vaikutus siinä elämässä on. Mm-hmm. Ja vaikka mulla olisi joku ajatus, että joku on haitallista, niin ei se välttämättä sille ihmiselle sit tosiasiassa olekaan, kun sitä vähän pureskellaan. Mm. Tai voi löytyä jotain muuta ihan yllättävää sit sen polun kautta, että se ei olekaan itse asiassa se ajatus tai uskomus, vaan että jotain siellä taustalla. Tai mm. Niin. Mietin, että millä jotenkin pystyy itse päästään noista vielä paremmin irti. Varmaan silleen yleisellä kontrollitarpeen vähenemisellä, että pitäisi aina niin kuin tietää jonkun puolesta tai aina olla jotenkin valmis tai niin kuin ajatuksia tai mielipiteitä tai tulkintoja, että pystyisi yleisesti ehkä olla enemmän asioiden äärellä vaan, että voisiko sellainen olla, mikä tuossa voisi kehittää, millä voisi kehittyä itse tuossa. Vai millä sä oot kehittynyt siinä? Jaa, ihan hyvä kysymys. Kyllä se tietysti varmaan menee niin kuin ihan semmoiseen pitkään elämänhistoriaan ja pitkään koulutustaustaan, että missä jotenkin kehittyneen. Ja se on ehkä myös semmoinen asia, mistä mä niin kuin huomaan, että mä oon tajunnut kehittyneeni siinä, vasta siinä vaiheessa, kun mä oon nähnyt, että niin kuin kaikilla ei ole samalla tavalla jotenkin sitä ehkä niin kuin valmiutta keskustella niistä teemoista. Tai siis nähnyt, vaan siis ihmiset ovat itse kertoneet, että se on semmoinen vaikea asia lähtöä. Mutta nyt en ole ihan varma, mikä sun kysymys enää oli, mutta niin, näin joo, vastasin. Niin, toki on järkeä silleen elämänkokemuksen ja koulutuksen kautta. Mä huomaan itse, että näistä asioista on tavallaan vaikea puhua siinä mielessä, että aina kun linjaa jotain, kertoo ehkä itsestä ja omasta maailmankuvasta jotain, niin sitten tulee sellainen olo, että sulkee joitain muita ihmisiä pois. Ja mä huomaan, että itselle taas ehkä mikä voi olla vaikea, no ei se kyllä hirveän vaikeeta ole, mä mietin, että mä oon kyllä työskennellyt sellaisten ihmisten kanssa, joilla on oikeasti ihan käsittämättömiä niin kuin tapoja katsoa maailmaa, mutta tai niin kuin silleen mulle henkilökohtaisesti todella ongelmallisia tapoja katsoa. En mä tiedä, onko se itselle itse asiassa edes niin kova ongelma, mutta voisin nähdä, että sitten mun taas on aika vaikea hyväksyä jotain tietynlaisia. Me puhuttiin joku aika sitten Klaus Hietalan kanssa manosfääristä ja netin tällaista mieskulttuurista, johon liittyy paljon tällaista statushierarkiaa miesten kesken. Nähdään se nainen, nähdään tietyllä tavalla, vaikka tällaiset ideat niin kuin tuntuisi jotenkin itselle äkkiseltään vaikealta, ei varmasti kun miettii, mutta äkkiseltään aika vaikealta jotenkin lähteä työskentelemään sellaisten asioiden kanssa, mitkä vaikkapa painaa mun omaa arvoani alas, tai että siinä selkeästi painetaan omaa arvoa alas, tai sitten ja siis näitähän on ihan älyttömästi, ja vaikkapa uskonnollisissa liikkeissähän on tosi paljon sellaista, mistä sitten taas tulee herkästi sellainen, että okei, mä en pysty olla itse, vaikka seksuaalivähemmistöön liittyvät kysymykset, joita sitten konservatiivisilla uskovaisilla on, niin se on vähän silleen myös, että missä määrin me siedetään erilaisia maailmankuvia, tai silleen, että mä ymmärrän, että mielenterveysammattilaisella se kynnys pitää olla tosi korkea, ja se toleranssi pitää olla tosi korkea, ja niin kuin, näin poispäin, mutta sitten samaan aikaan sellaisessa arkielämässä, niin se on niin kuin vähän silleen jotenkin fine line, että missä kohti on hyvä vaan sanoa sillai
Mä en ole sanonut niin rumia sanoja, haista paska tässä podissa, niin sitten sanotaan näin. Niin sitten, että missä vaiheessa sellainen on vaan niin kuin... Tai sanotaanko, että kaikkien ihmisten ei tule ymmärtää kaikenlaisia maailmankuvia. Niinpä. Mä jotenkin mietin tuossa sitä, että tavallaan tunnistan kyllä itsekin, että esimerkiksi just niin kuin jotenkin ton tyyppisen vaikka niin kuin naisvihaan tai rasismiin liittyvien teemojen kanssa, niin että kyllä ne herättää semmoisen jotenkin niin kuin vaikean reaktion itsessä, mutta että tavallaan mä mietin sitä, että ehkä niin kuin kuitenkin siinä niin kuin työkontekstissa, kun me liikutaan kuitenkin niin kuin sillä tavalla, että se asiakas kuitenkin niin kuin päättää sen, että mitä hän tuo niin kuin esiin ja käsiteltäväksi. Että tavallaan se, että ihmisellä on jotain tietynlaisia käsityksiä, mitä mä en allekirjoita, niin se voi olla täysin irrallista siis siitä, että mistä se ihminen on tullut sinne keskustelemaan. Että se saattaa tulla vaan sattumanvaraisesti jotenkin esiin, ja eihän mun silloin tarvi niin kuin alkaa tarttumaan siihen, että no okei, sun työkuormitus on niin kuin nyt aiheena, mutta tavallaan niin kuin kun sä nyt sanoit ton, että jotenkin tämmöisen jonkun rasistisen kommentin, niin ruvetaanpa käsittelemään sitä, että eihän se niin todellakaan mene, mutta tavallaan se, että silloin jos ihminen itse kokee, että tämä niin kuin että tässä on jotain, mikä niinku tekee mulle jotenkin nyt huonoa, tai jotenkin, että tämä on se maailma, missä mä niinku pyörin, ja jotenkin se tuottaa mulle vaikka ahdistusta tai jotain, niin onhan se ihan eri lähtökohta. Tai kyllä mä niinku uskon, että sekä sulla että mulla, niin se tavallaan on niinku semmoinen, että okei, että nämä on ne arvot, mitä sulle on muodostunut, mutta sä haluat lähteä nyt tutkimaan niitä. Niin, no lähdetään. Tai jotenkin, niinku, että ei siinä kohtaa varmaan tule niinkään semmoista niin kuin reaktioa, että nyt peruutetaan takavasemmalle tästä, että en pysty vaan, että nimenomaan silloin, kun ihminen tuo sen itse pöytään, niin silloin se on paljon helpompi lähteä jotenkin sitä tarkastelemaan. Mm. Niinpä, joo. Toi on kyllä paha, tai siis hyvä, kun nostit esiin tuonne, että sit sellaiset asiat, mistä meillä herää tunnereaktio tai jotenkin ehkä stereotypiat ja stigmat ja muut, jotka on meille niitä asioita, niin silloin on herkemmin antaa niille myös sen painoarvon, mitä niille ei kuulu. Tai jotenkin... Niin, ehkä siinä työskentelyssä sitten. Se on tietysti eri asia, että minkälaista, tai jotenkin, että ketä niinku henkilökohtaisessa elämässä elämänpiiriin kuuluu, ja onko ne niinku semmoisia, että missä määrin on tärkeää, että jakaa samanlaisia arvoja, ja onko jotain, niin kuin, että tavallaan, että kyllähän siitä se positio on niin, kuin niin erilainen, ja siinä voi lähteä väittelemään asioista, ja siinä voi lähteä niin kuin vetämään rajoja toisella tapaa, mutta sitten kun ollaan niin kuin työkontekstissa, niin se on, lähdetään jotenkin siitä, että mikä on oleellista nyt sen niin kuin käsiteltävän kysymyksen kannalta lähteä tarkastelemaan. Mitä sä ajattelet suht poliittisena ihmisenä? Paljastus. miten tällaisesta toisten maailmankuvan ymmärtämisestä voisi olla hyötyä jotenkin politiikassa? No. Glad you asked. Glad you asked. Ehkä jotenkin ylipäätään semmoinen, että jotenkin... Mä puhuin tuosta aikaisemmin jotenkin siitä, että tavallaan ne semmoiset niinku perustukset jotenkin sille, tai se käsitejärjestelmä, minkä kautta me arvioidaan todellisuutta, niin se saattaa vaihdella, tai siis jäsennetään meidän kokemuksia, niin se saattaa vaihdella eri ihmisillä. Ja sitten usein jotenkin, niinku, kun seuraa jotain niinku väittelyitä, oli nyt sitten niin kuin poliittisia tai muuten ideologisia tai jotenkin niin kuin uskonto versus tiede tai jotain tämmöistä, niin siinä tavallaan niin kuin usein niin kuin puhutaan niistä niin kuin kysymyksistä, mutta sitten jotenkin ohitetaan se jää jotenkin näkymättömäksi se, että tavallaan se pohja, mistä me edes keskustellaan, on ihan erilainen. Ja silloin, kun ei jotenkin... Niin kuin
sitä pohjaa tuoda jotenkin näkyväksi, niin tavallaan ne argumentit tai niin kuin tavallaan perustelut ja väitteet menee niin kuin viuhuen toistensa ohi. Ja jotenkin mä nyt mietin, että tuossa nyt mainostit, että olen suht poliittinen ihminen, mutta mikäköhän nyt olisi jotenkin politiikassa sitten jotenkin semmoinen niin kuin esimerkki tästä. Ehkä vaikka joku semmoinen niin kuin käsitys vaikka kansalaisuudesta, kansallisesta identiteetistä tai jotenkin, että millä tavalla me jotenkin vaikka hahmotellaan ihan niin kuin joku maailmankartta, että tavallaan, että onko siinä kaikkialla olevat ihmiset jotenkin samanlaisia vai onko jotenkin niin, että on tosi tärkeää, että jokaisella kansalla on oma kansallinen identiteettinsä ja se vetää jotenkin niin kuin rajaa sitten eri kansojen välille, mutta että tavallaan, että jos emme niinku keskustella sieltä tasolta lähtevistä kysymyksistä, niin sitten tavallaan semmoinen asia, kun niinku kelle myönnetään viisumeita ja mistä syystä, niin tavallaan jää jotenkin semmoiseksi niinku huuteluksi. Nappikaupaksi. Niin, vaikka on kysymys todella isoista ja tärkeistä, tärkeistä kysymyksistä. Ja toki niin kuin poliittinen retoriikka ei ehkä luonteeltaan ole semmoista, että lähdetään nimenomaan siitä, että nyt pyritään ymmärtämään toisiamme, vaan että siitä, että pyritään vaikuttamaan ja vielä jotenkin saamaan vaikutusmahdollisuuksia tähän yhteiskuntaan. Eli se on ikään kuin siinä mielessä vähän semmoista kilpailua. Jep. Joo, eikä ollenkaan niinku hedelmällinen alusta tuon kaltaisten kysymysten käsittelyyn. Niin, ei välttämättä se. Tällä hetkellä. Niin, mutta sekin on ajassa muuttuvaa. Muuttuvaa ja mitä on ymmärtänyt, niin mitä nyt, tai just, mä tiedän, mutta just katselin Yökylässä Maria Veitolan ohjelman vanhoja, joita en ole siis katsonut, mutta jotain jaksoa, missä Pekka Haavisto puhui siitä, että politiikassa niin kuin eduskuntatalon sisällä jotenkin se kulttuuri on tavallaan muuttunut sillä tavalla, että enemmän niissä, mikäli ymmärsin oikein, voi olla, että siteeraan nyt väärin, katsokaa itse se jakso, mutta tavallaan jollain tavalla niistä kysymyksistä on tullut enemmän niin kuin semmoisia identiteettiin liittyviä kuin niinku tavallaan, että niinku poliittisten ryhmien välillä on enemmän jakolinjaa kuin mitä hän kokee, että on aikaisemmin ollut. Niinpä, toi on mielenkiintoista siinä mielessä, että mä jotenkin uskon tuon identiteettityöskentelyyn, mutta sitten yhtä aikaa on mielenkiintoista se, että poliittisiin puolueisiin ei haluta kuulua niin paljon. Tai mun mielestä on kiinnostava kysymys se, että syveneekö nämä jakolinjat vai ei? Ikään kuin sille, että miten ihmiset, koska jonkinlaista polarisoitumista, epätasa-arvostumista on havaittavissa, jonkinlaista, jotkut väittää, että kaikki nimenomaan tasa-arvostuu koko ajan, tulee lähemmäs, niin sen takia myös, mutta tämä on ehkä sitten se jotenkin makrotaso näistä asioista, miten me toisaalta nyt ollaan puhuttu, ja mihin me ehkä halutaan yrittää vaikuttaa sun kanssa. Eli on se, että ymmärrys erilaisten ihmisten tavoista hahmottaa maailmaa lisääntyisi. Eikö me haluta sitä? Joo, sitähän me halutaan. Niin. Sitähän me halutaan. Ja ehkä omakin. Ehkä, joo, todellakin oma. Joo, kyllä lähdetään vahvasti ainakin pyrkien itsemme asettamaan samalla viivalla. Niin, koska siis nimenomaan pyrkiä, että se oli. Koska siis mulla on oikeasti sellainen liian henkilökohtainen kokemus, jota mä en halua tässä jakaa. Mutta hyvä, kun se oli tiiseri. Odotetaan, että mikrofoni menee pois päältä. Joo, odotetaan. Mutta mä voin jakaa hedelmät siitä ajatuksesta. Mä oon saanut siis henkilökohtaisen tunnekokemuksen tässä viime aikoina, joka tulee yleensä tuntuu siltä, että parhaat oivallukset tulee mielettömän niin kuin tuskan kautta. Ja niin kuin, et jotenkin kun jotain omasta identiteetistä ja käsityksestä itsestä murtuu, niin se on niin kuin mahdollisuus kaikelle hienolle. Ja mä oon saanut tätä todistaa omassa elämässäni myös viime aikoina, kun oma ajattelu siis yhtäkkiä näkee maailman niin kuin joku muu näkee sen.
niin se on jotenkin todella tyydyttävää myös, kun tajuaa sen, että näinkin voi maailman niinku nähdä ja sitten ymmärtää myös sitä, mitä sun ympärillä on koko ajan tapahtunut niin paljon paremmin. Ja. Niin se on ihan mahtava tunnekokemus. Joo, kyllä. Jos saat kiinni. No kyllä varmaan tietämättä tarkemmin, mikä se on. Ja sitten kyllä myös itsellä on kokemusta siitä, että tavallaan, että kun aletaan kyseenalaistaa jotain mun tapaa, niin katsoo maailmaa, niin kyllähän mulla ensimmäisenä herää semmoinen, että älä nyt sinä tule siihen. Semmoinen, että se voi vaatia aika paljon, että rupeaa niinku katsoa sitä, että tässä ehkä saattaa olla jotain. Toi on muuten totta. Kaiken herää ensin sellainen halu pitää kiinni ja puolustaa. Joo, kyllä. Kyllä, ehdottomasti. Jep. Joo, mullakin ehkä liian henkilökohtaisia kokemuksia. Vaikka toi uskontohomma, niin mun on helppo puhua siitä, koska sit siitä on jo kuitenkin sen verran aikaa. Niin. Että se on niinku, mun ei tarvitse sitä jotenkin puolustaa, tai mä en koe siihen sellaista niinku kipua tai surua, mutta sitten ne, mitkä on ajankohtaisia, niin hell not. Niin kuin kaikille revittäväksi. No ei vaan. Okei. No mutta olisiko tämä tästä aiheesta tällä kertaa? Ehkä tämä olisi tällä kertaa. Jatketaan sitten koulutusten merkeissä. Jatketaan koulutusten merkeissä sitten niitä henkilökohtaisia. Okay. Älä lupaa liikaa. Mutta kiitos Mia, kun olit. Joo, kiitos kutsusta. Tämä oli mukavaa. Oli tosi kivaa. Ja toivottavasti myös katselijat ja kuuntelijat sai kiinni tästä meidän ajatusten vaihdosta. Ja laittakaa kommenttia, jos saitte, että mitä ajatuksia teillä heräs. Ja näin poispäin. Laittakaa kanavatilaukseen tai seurantaan. Jatketaan ensi kerralla. Moido!